Valisten darrassa posliinipönttöä rukoillen. Tässä jyskyttää soittopikkuukkojen ja pelkät illasta tulevan viimeisen. Muistikuvia ei ensimmäistäkään ole illasta jäljellä yhtäkään. Onko jatkolle jääty pyörimään? Kuinka taksin on päästy ryömimään? Hyvinkin. Rekan vainaa. Siinä vasta oli kaveri, jolla oli asenne kohdallaan. Kundit, eikö et ole vuosi, kun reka lähti? On, mutta rempseestipä kaveri lähti. Eikö se ollut toi Arne, kun järkkäs sille sen viimeisen kyydin? Niin viimeisen ratikkamatkan. Ambulanssi tulee! Rekaan ei tollasen rysal mihkään lähetetä. Menkää veks täältä, hei helvettiin, tää on väärä älytys. Noniin, nyt on pakko saada oikein semmoinen viimeisen päälle perkele keikarikyyti. Joku oikein semmoinen viimeisen päälle ambulanssi, ei mitään paskaa lutkuu nyt. Niin, Taipalepubi, niin. Just. No niin, ja tulee heti sitten niin nopeasti, kun saat ikinä tulemaan. Niin tänne näitä on jätkä saatana ihan felttona. No niin, nyt saatiin rekalle keikarikyyti. Vihdoinkin. Eihän siihen mennyt kuin 3 tuntia. Mä lähden messiin. Ei reka yksin pärjää. Päivät pommit olostain. Kestäneet ei kaiteet enää leikkiessäin. Kiiltävät raiteet, jotka löydät edestä. Sai. Sai. Reka, ota kysy nyt missä. Reka, kysy nyt missä. Valitaan. Näinpä kävi. Ei pysytä rytmissä. No voi perkele. Näinkö kävi? Päättyneet on päivät.